No niin, Olli, ensimmäinen Jarno. Talvipäivä tulossa. Mitkä fiilikset tästä? Odotukset on korkealla ja jännityksen ja pelon sekaisin tunteen, kun yksi vanhempi tieteenharjoittaja on uhannut telakoitumisella siellä Kajaanissa. Onko minkälainen pohja, kisakunto? Ei ole vielä aloitettu. Tänään räjähtää, huomenna räjähtää vähän enemmän ja sitten mahdollisesti torstain hiukan himmaillaan, että jaksaa bussimatkan sitten räjäytellä. Hävettääkö etukäteen? Hävettää, aivan jumalattomasti. Mistä sinut muistetaan talvipäivät 2012? Aika paha. Mahdollisesti julkisesta vähäpukeisuudesta. Kiitos Olli. Kiitos Jarno.